Morjens! Tänään tehdään tuon Weilerin vaihteistoon öljylasi. Tuon Weiler-sorvin vaihteisto on tuolla alapuolella pimeässä tuolla takana. Ja siellä on sellainen pieni putki, josta voisi hyvällä tuurilla nähdä sen, että mikä se öljyn taso on. Mutta se on todellakin hankalassa paikassa, se putki on tummentunut. Siitä ei oikein taho nähdä enää, että miten paljon siellä on öljyä. Näin ollen olen nyt päättänyt tehdä semmoisen öljylasin, joka on tässä Weilerin etupuolella ja joka sitten on helposti siitä nähtävissä, että missä mennään öljypinnan kanssa. Ja no, sitten kun se öljylasi on paikallaan, niin sitten vielä vaihdetaan öljyt sinne vaihteistoon. Okei. Aloitetaan työpiirustuksesta. Työpiirustuksen tekoon mä käytän ilmaista FreeCAD-ohjelmistoa. Ekana mä luon uuden dokumentin ja sitten mä tallennan sen sopivaan paikkaan. Luon kappaleen olemassa olevan materiaalin mittoihin ja sijoitan sen tuohon keskelle. Mä laitan mitta-asteikon näkyviin käymällä Draft-työpöydällä. Mä laitan keskelle tommosen toisen kappaleen, jota käytetään myöhemmin uran tekemiseen. Kappaleen päihin tulee sylinterit, jolloin toi ura on tehtävissä 10 millin tappijyrsimellä. Nyt mä laitan noi kappaleet vähän ylemmäksi, ettei se ura mene ihan läpi asti. Toisen sylinterin kopiosta mä teen reijän, josta öljy sitten menee sinne mittalasin alle. Nyt mä lisään Fasteners-työpöydältä tommosen M10 kierreobjektin ja laitan sen sitten sopivaan paikkaan. No nyt mä yhdistelen noi objektit yhdeksi kokonaisuudeksi, joka sitten poistetaan siitä työkappaleesta. Uran päälle tulee polykarbonaattilasi, jota varten tuohon tehdään syvennys. Nyt mä lisään tämän syvennyksen poistettaviin objekteihin. Sitten mä lisään Fasteners-työpöydältä M4 kierreobjektin ja laitan sen tuohon sopivaan paikkaan. Sitten mä teen siitä M4-objektista vielä 5 kopiota, jotka kanssa sijoitellaan sopiviin paikkoihin. Lopuksi mä vielä teen viisteet tähän työkappaleeseen. Mä käytän TechDraw-työpöytää sen varsinaisen työpiirustuksen tekemiseen. Mä haen aiemmin tekemäni työpiirustuspohjan ja lisään siihen tarpeelliset tiedot. Lisään tässä näkymän, joka osoittaa siihen työkappaleeseen tähän työpiirustukseen. Mä muutan mittasuhteen 1:1, kun se kerran näkyy sopivan tuohon paperille. Nyt mä lisään 2 näkymää eri kulmista nähtynä tuohon työpiirustukseen. Mä yritän lisätä halkaisukuvan, mutta noiden kierteiden takia se ei onnistu. No, mä muutan kierteitä niin, että ne kierteet ei näy, jolloin halkaisukuva onnistuu. Nyt mä lisään siihen työpiirustukseen tarpeelliset mitat. No, tässä lopuksi mä vielä teen siitä työpiirustuksesta PDF-tiedoston, jota voi sitten katsella ja jonka voi tulostaa. No niin, tässä on nyt alkamassa tämä jyrsin operaatio ja täällä takana on tämä dokumentti, jota mä nyt sitten koitan orjallisesti noudattaa. Tässä on tämä työkappale ja tämä on kaikin puolin ihan oikeissa mitoissa jo valmiiksi. No, piirustushan tehtiin tämän perusteella.
Niin että tästä täytyy vaan lyhentää joku 3 milliä tai jotain. Mutta ekana sit pitää, siinä on vähän purseita edellisen. Että sen saa nimittäin kunnolla kiinni. Joo, siis tää materiaali on Uddeholm Sleipner. Tää on sellaista puukkoterästä. Mulla on nyt vaan sattuu olemaan sopiva pala. Tämähän nyt on niinku tasan tarkkaan liian jaloo metallia tähän, mutta tätä on kiva työstää. Tähän tulee nätti pinta todella helposti. Et se on siinä mielessä hyvä. Ja sitten tää ei oo yllättäen tässä niinku karkaisemattomassa tilassaan. Ei ole kovin kovaa. Okei, no nyt noi on. Toi on se, mikä me säästetään. Nämä nyt ei ole kyllä niin merkityksellisiä enää tämän jyrsinnän kannalta nämä reunat. Voisi periaatteessa vaikka jättää sen pursen poiston vähän myöhemmäksi. No okei, siinä se. Nyt siinä ei ole enää purseita. Sitten vaan laitetaan se. Tässä on huono pää ja hyvä pää. Huono pää ja hyvä pää. Huono pää jyrsitään. Sen verran, että mä yletän siihen. Mulla on täällä suuntaispalat alla ihan sitä varten, että se saadaan siihen suoraan. Joo. No. Siellä on 600 kierrosta. Pitäisi olla aika hyvä. Nyt se tietysti roiskii taas sitä öljyä, kun mä just tietysti öljysin sen ennen kuin mä aloitin. Katsotaan. No ei tullut pari tippaa. No niin. Ja seuraavaksi mä nappaan kiinni niin, että se koskettaa tuota. No nyt se koskettaa sitä. Hyvä. Nyt lukkoon tuo X ja Yllä vedellään. Katsotaan kuinka paljon meidän pitää ottaa pois siitä. Tällä meidän... No niin, juu siis. Mikään tässä nyt ei ole niin tarkkaa. Suhteellisia tarkkuuksia saattaa löytyä, mutta siis tarkoitan sitä, että suhteet on toisiinsa nähden oikein. Mutta absoluuttista tarkkuutta ei kaivata. Oh, voi vitit. Jaha, 18 piste jotakin. Et jos mä otan 3 milliä siitä päästä pois, niin sit se on ihan riittävän tarkasti oikeassa paikassa. Yeah. Jaha. Siellä voisi olla hyvä olla joku. No, menkö lastut tonne. Nämä on muuten sitten ilkeitä nämä lastut, mitä tästä tulee. Siinä on seuraava milli. Katsotaan miltä rupeaa tuntua. No nyt seuraavaksi sitten pitäisi saada se suunnilleen keskelle siihen. Jaha, no niin. Vedetään eka rundi ekana, katsotaan mitä siitä tulee. Eli mä otan vaan puoli milliä ensin. Katsotaan mitä tää rupeaa olemaan. Nyt sitten vapautetaan X ja mennään siitä sitten eteenpäin. 4, 8, 12, 16. Pitäisköhän mun muuten oikeesti niin? Joo, mä teen nyt semmosen jutun, että mä kyllä taidan laskea vähän. Et mä tiedän mikä se oikein. Piirustuksesta puuttui oleellinen asia, niin kuin aina. Jee! Pirun paljon helpompi.
No, mä nyt sitten jatkan tämän uran jyrsimistä. Mä palaan asiaan, jahka tämä ura on valmis. No niin. No niin, no nyt sitten mä jyrsin tähän sen syvennyksen sitä polykarbonaattilasia varten. Polykarbonaattilasi, no okei. No ikkuna. Eli tästä pinnasta pitäisi painua alas 3 milliä. Ja mä rupesin mittapiirustusta katsoa, no mä kyllä nyt taidan poiketa siitä sikäli, että tämä backslash on niin vaikea asia tässä mulle ainakin. Et mä vedän sen niin, että kun sitä ei voi kerralla vetää, niin mä katson niin, että kun tohon suuntaan mennään, niin pysähdytään sitten nollaan täällä ja sama juttu tänne päin. Ja mä arvioin noin silmimääreitä, mihin kohtaan mä täällä vetäsen sen perille asti, että siitä lähdetään liikkeelle. Ja taas kerran millin kerroksia, ei yhtään enempää. Puolen millin, anteeksi. Se tuntuu olevan tälle koneelle niin kuin. Eli nyt ekana vedetään, tää on lukossa ja oikeassa kohdassa, joo, selvä, siitä lähtee. Hetki, noin, sitten vedetään tämä ensin.
Okei, se on lähes valmis. Siitä puuttuu nyt puoli milliä, mutta mun kuvassa oli niin, että tämä ei olisikaan 3 milliä, vaan 2,9 milliä syvä tämä syvennys. Siihen mä ajattelin, että se on pikkasen niin kuin ylhäällä se pleksi siinä, se polykarbonaatti-linssi, mikä se nyt onkaan. Onkohan se hyvä ajatus? No onhan se. Silloin sit saa nätimmän näköisen, mä luulen niin. Eli otetaankin 0,4 milliä tällä kertaa. Eli 0,4, se olisi sitten tossa. Joo, siitä. Ei muuta kuin mennä tuohon lukossa. Joo, mentiin. Hyvä tuli. No niin. Siinä on valmis syvennys. Ei se nyt niin kauhean homma ollut lopultakaan. No olihan se kykkimistä tässä. Joo. Siihen on nyt mukava sitten laittaa. Joo, purseita riittää. Joo, katsotaan mitä seuraavaksi tehdään. No niin, eli joo. Nyt sitten porataan tuohon reikiä. Sen 7 reikää. Eli ekana laitetaan siihen 4 millin reikä ja sitten vielä 6 kappaletta 3,3 millin. Ei niin läpiasti reikiä, niihin tulee M4 kierteet. Joo, no. Tämä reikä, tämä 4 millinen menee läpi asti. Siitä lähtee ja kierroksia on näköjään 600. Ja läpi asti. Jos mä laittaisin ne 68 millin päähän, niin menee vähän yli. 67. Tossa. Mä vaan katon, että näyttää hyvältä. 67 milli on hyvä. Se vaan pitää tietää, mitä ne on sitten seuraavaa vaihetta varten. Eli 67 milli on niin kuin äärimmäiset ja sitten keskelle yhdet siihen väliin. Ja. Nyt se koskettaa. Nollataan tuo. Ja 5 milliä riittää, mutta mä vedän 9 milliä. Siinä oli 1,5. 3. 4,5. 6. 7,5. Ja nyt tulee 9. Siinä on 9. Okei. Se on 9 millin syvyinen se. Ja sitten vedetään 20 milliä tohon suuntaan, eli 5 kierrosta. 1, 2, 3, 4 ja 5. No. Siihen tulee seuraava 9 milliä reikää.
se. Mä laitan vähän leikkuöljyä joka reikään. Tähän tulee tosiaankin, katsotaan mihin asti päästään tämän kanssa. Tähän tulee semmoset hyvin lyhyet ruuvit. Nyt se on perillä asti yes. Okei. No niin, nyt siinä on sitten 9 millin tappijyrsin. Ja tarkoitus on tehdä tuolla 7,5 milliä syvä monttu siihen. Ja siihen tulee nyt sitten M10 kierre, hieno kierre 1 millin nousulla. Joten siitä vaan sitten aletaan jyrsimään sitä. Se on kohtuullisen helppo operaatio. Ei muuta kuin menoksi. Ja kierroksia on nyt tällä hetkellä 400, vähän vähemmän kuin äsken. Toivottavasti se ei mene läpi. Sitä se ei saisi tehdä. Se pitäisi jäädä 2 milliä tilaa. Joo. No niin. Jäi kans. No niin. Sitten. Seuraavaksi lähdetään tekemään siihen kierrettä. Se onkin yllättävän raskas vääntää. Olisiko tylsä tappi? Eikä oo. Mä vaan luulin. Mitä enemmän saa kierteitä, nyt se on perillä asti. Joo, niin on. Enempää ei voi tehdä kierrettä siihen. Jes. Seuraavaksi sitten ruvetaan tekemään tähän sitä muovilevyä. Polykarbonaatti ikkuna. Nyt katkaisen sopivan palasen polykarbonaattilevystä. Ensin merkitsen sopivan katkaisupaikan silmimäärin. Paikan ei tarvitse olla tarkka, kunhan kappaleesta ei tule liian pitkä. Sitten heikennän levyä naarmuttamalla sitä mattopuukolla. Teen naarmut molemmille puolille levyä. Polykarbonaatti on vaikea katkaista taivuttamalla, enkä halua käyttää sahaa.
Polykarbonaatti katkeaa kuitenkin helposti, jos sen pintaan laittaa jotain liuotinta, kuten alkoholia tai asetonia. Alkoholi ei liuota polykarbonaattia, mutta se heikentää pintaa niin, että siihen syntyy helposti halkeamia. Tätä ilmiötä kutsutaan nimellä Environmental Stress Cracking eli ESC. Koska heikensin kappaleen pintaa jo valmiiksi, syntyvät halkeamat naarmun kohdalle ja kappale katkeaa tasaisesti naarmua pitkin. Nyt katkaisen levyn toiseen suuntaan samalla menetelmällä. No niin, nyt on sitten vuorossa tämän kappale, jonka mä äsken tuossa pätkin tuosta polykarbonaattilevystä, niin tähän pitäisi nyt tehdä sitten reikiä ja oikeille kohdille. Tämä on nimittäin semmoinen juttu, että nuo reijät, jos ne ei ole oikealla kohdalla, että jos ne on vähän sivussa, ne ruuvit, kun siihen tulee sellaiset uppokantaruuvit, niin ne vetelee sitä sitten vähän miten sattuu ja se rupeaa kupristelemaan ja vuotamaan, mikäli ne ei ole kunnolla paikallaan. Eli mä nyt teen vaan silleen, että mähän tiedän, missä kohtaa nuo reijät on. Mutta että tuo pala pysyy paikallaan, niin mulla on tässä vähän ruuveja. Ja tehdään nyt ensimmäinen reikä ihan ensin. No joo. Tää. No ne kierrokset saa olla tommoset. Katsotaan mitä tästä tulee. Susi vai suuri jänis? Jännää ääntä pitää toi. Se on hyvin nopeasti läpi. Se saa mennä vähän siihen metalliinkin, mutta ei paljon. No. Vielä siinä on muovia. Nyt taitaa olla läpi. Rupes täriseen tää pala. Joo. Joo. Se on läpi. Niin mä luulen. On. Hienosti, eikä yhtään nikotelua, eikä varsinkaan tullut siihen metalliin mitään jälkiä. No hyvä. Se on siis ensimmäinen reikä ja nyt 20 milliä tänne päin eli 5 kierrosta tästä. 1, 2, 3, 4 ja 5. Oho. Niin, siis 5. Tossa. Katsotaan vielä, että se on näköjään edes paikallaan. Ja sitten mä laitan tähän reikään ruuvin. No niin, se pitää sen vähän niin kuin alollaan siinä. Siellä näkyy olevan jotain möhnää siellä reiässä, mikä on vähän outoa, ei pitäisi olla. No, menen nyt perille asti. Okei, sitten vaan Hyvä. No sitten seuraava reikä siinä. Siitä lähtee. Sitten 20 milliä tänne päin.
Juhu. No nämä on nyt sitten valmiit nämä reijät. Joo. Seuraavaksi näihin pitää tehdä upotukset. Ja se on tarkkaa puuhaa, että niistä tulee oikein kokoiset ja samannäköiset kaikki. Se on sitten seuraavana vuorossa ja sen mä teen pylväsporakoneella. Sano. No niin, tässä tää nyt on. Ja sori, mä en näyttänyt sitä niiden monttujen tekoa, eli viisteiden tekoja noihin, tai upotusten tekoa noihin reikiin. Se oli lopultakin hyvin yksinkertainen operaatio, eikä siinä nyt ole oikeastaan mitään näyttämistä. Eli pylväsporakoneella hitaasti ja tarkasti oikean mittaisia, oikean syvyisiä syvennyksiä. Nyt tässä on ylimääräistä tässä reunassa aika paljon. Ja mä nyt ihan vaan tasaan sen pois siitä. No, pitää vähän olla ehkä enemmän vauhtia. Se oli eka. Siinä ei ollut mitään ongelmaa mun mielestä. Pitää päästä eroon tästä hemmetin pölystä. Dokumentista on moneksi. Ja no, katsotaan. Mä yritän saada sen nappaan tuon. No siinä. Aika hyvin. Aha, tää taitaa olla tukossa tää imuriletku. Justa ja... Se taisi vähän napata tuota reunaa tosta. No, se me selvitetään hiekkapaperilla, mä luulen. Se on niin olematon se, että siitä ei ole oikeastaan mitään haittaakaan. Se on vielä aika kohtuullisen näkymättömässä paikassa, että... Okei. No niin. Otetaan se irti siitä. No. Sitten on vielä yksi homma jäljellä tämän kanssa ja sitten tämä olisi valmis. Tässä on tuossa tuommoinen hyvin onnettoman pieni reikä. Saatte arvata, että miksi siinä on. No niin, jep. Nyt mä ajattelin tämän linssin niin laittaa tänne semmoista tämmöistä Loctiteen 510. Tää on anaerobinen tiivisten tekijä. Mikähän lie sitten, se on tiivisten liima kai. Eli ekana tää pitää nyt sitten varmaankin ottaa irti tästä. Nyt kannattaa sitten pitää huoli siitä, että se menee samon päin siihen. Se, jos se menee eri päin, niin siinä saattaa olla pieniä eroja sitten. No niin. Eli tää on sitten niin kuin näin päin. Ei ole hyvä juttu, jos siellä sisällä on liikaa. No siinä on pieniä pisteitä tuossa lasissa. Ollaan muovissa. No nyt
Näyttää hyvältä. Ja sitten tälle kanssa pois sieltä noin. Mitä öljyjä tai rasvojahan siinä ei nyt ole. Sitten vaan. Jaha. Tän annostelu on sitten, mä en yhtään tiedä kuinka paljon, sopiva määrä. En tiedä onko tää hyvä määrä vai ei. Tänne varmaan voisi vähän laittaa enemmän. No, mun hieno mato menee rullalle. Noit kohdat täytyy katsoa, että siihen varmasti tulee. Pitäisiköhän tuonne vielä vähän lisätä. Niin, siis tää on anaerobinen tiivisteen tekijä. Tarkoittaa sitä, että se kovettuu. Kannattaakohan tätä levitellä täällä? Minäpäs luulen, että mä en sitä yhtään levittele. Mä vaan laitan tän tähän ja katsotaan miten tässä käy. Joo. Ihan näyttää hyvältä itse asiassa. Eli se tarkoittaa sitä, että tämä kovettuu ilmattomassa tilassa. Joo, se varmaankin muuten leviää nyt hyvin mukavan tasaisesti tuohon. Tästähän tulee hyvän näköinen. Joo. Tää oli yllättäen nyt vähän tiukka. Samoin tää toimii lievänä ruuvilukitteena. Tää ei ole mikään semmonen niinku Loctiteen ne varsinaiset ruuvilukitteet. Joo. Tää Oi itku. No sain mä pyydystettyä se sieltä. Viimeinen ruuvi. Ja näitä ruuveja ei sitten kyllä laiteta tiukalle. Et se on vihoviimeinen juttu kiristää ne niinku liian älyttömiin momentteihin. Näyttää kyllä. Siitä tuli ton näköinen. Mun mielestä tuo on hieno. Ja sitten tässä on vielä semmonen feature tässä tiivisteaineessa, että tää liukenee öljyyn silloin kun se ei ole kovettunut. Eli tuolla sisällä kun nyt näkyy toi punainen rehuna, niin se ei kovetu ja se sitten liukenee siihen öljyyn jossain vaiheessa. Jaha, nyt vaan odotellaan, että se vähän kovettuu. Se on takuulla tiivis. Sen näkee, se on ihan tasaisesti joka puolella eikä siellä ole missään ilmakuplia. Sitä ei olisi muuten kannattanut levittää tälleen tikulla siihen. Se ei olisi noin tasainen, jos mä olisin mennyt ryökälle sen tekemään. Okei, no nyt vähän aikaa odotellaan. No niin, nyt sitten aloitetaan tekemään sitä viimeistä osaa tähän. Ja se tulee olemaan semmonen kierteillä varustettu tappi, joka tulee tänne näin. Ja jonka avulla se kiinnitetään tuohon sorvin seinään. Eli se tappi menee läpi ja siellä on kierre toisella puolella ja se puristuu paikalla. Ja sen tapin läpi on reikä, mistä sitten sitä öljyä menee ja tulee. Eli nyt jos katsotaan, niin ensinnäkin tää on tän näköinen nykyään. Ja täällä on tämmönen reikä, mikä tehtiin, jossa on se M10 hieno kierre. No niin.
ei kai siinä sitten sen kummempaa kuin, että aletaan sorvaamaan sitä. Okei, tuossa on nyt 12 mm paskarautatankoa, semmonen tommonen pätkä. Ja siitä nyt sitten aloitetaan niin, että mä tasaan tuon päässä. Kyllä näyttää olevan jo melko tasainen jo nytkin, mutta ei vara venettä kaada. Mä vedän sen tuohon ihan viereen ekana. Ja sitten vaan lähdetään tasaamaan sitä. Ja kierroksia tässä on tällä hetkellä, 1200. No se oli se. Joo. Ja nyt pitäisi tää ulkomitta. Kumman mä nyt tekisin ensin? Poraisin keskelle reijään vai vetäisin ulkomita? Sillä ei varmaan mitään väliä. No niin. Eli ekana mä kosketan sitä. No niin, kohta sen pitäisi pysähtyä omine aikoineen. No, kuitenkin varulta aina. Joo. Sitten vähän mitataan sitä. Katsotaan mikä se oikea paksuus nyt sitten on. No kylläpä se nyt venkoilee. Yksitoista 70 tää nyt sitten on. Joo. Niin. 1,7 milliä. Eli jos mä vedän tossa on 1,7. Tuon verran pitää saada pois. No, otetaan nyt vaikka puoli milliä ekan. Katsotaan miten tää reagoi puoleen milliin. No niin, ja nyt katsotaan, että pitääkö mittaukset paikkansa. Hop. No tarkennas nyt. Noin. Yes. Eli aika tarkasti meni siihen paikalle, mihin mä halusin. Eli nyt siitä pitää vielä ottaa milli pois. Ja pinta on ihan okei. Viimeinen milli. Onpas tuohon mennyt öljy. No niin. Viimeinen milli. Eli otetaan sitä puolen millin siivu ekana veksi. Ihan as simple as that.
No niin, siihen se nyt pysähtyi. Ja tämä voi nyt kytkeä pois päältä ja vetää takaisin. Eli näin. Ja se pysähtyy hyvin tarkasti paikalleen. Mun mielestä se tarkkuus on jossain, se on alle 500 milliä se tarkkuus, mihin se toistuvasti pysähtyy. Eli tässähän on oleellista se, että se pysähtyy aina samaan paikkaan sitten, mihin se on säädetty pysähtymään. Ja se tarkkuus on noin 500, mahdollisesti jopa parempi, mä en tiedä ihan tarkasti. Jep. No, seuraavaksi ruvetaan poraa reikää. Ensimmäinen poraa 5 millin tumppi sen takia, että mä teen sillä tähän pienen aloitusreijän tai semmoisen aloitusloven, ettei se sitten se mun 4 millin pora vaeltele. Se ei tarvitse kuin tommosen pienen nökkösen siihen, se riittää hyvin. Sitten vaihdetaan siihen 4 millin pora. Noin. Siitä lähdetään sitten, laitetaan tää kelkka lukkoon ja menoksi. No eipä sitä tuon syvemmälle tarvi laittaa. Tässä on nyt nimittäin seuraavaksi tulee sitten vähän toisen tyyppinen terä. Joo. Au, se on vähän lämmin. Eikä ihan vähänkään, se oli kuuma kuin mikä. Tämmönen ryökäle. Tää on vähän pidempi versio. Tällä pitäisi periaatteessa ylettää läpi ihan helposti. Ja tää on kanssa 4 millinen ja syy miksi mä vedin sen 4 millisen siihen noin, niin oli se, että tää sitten menee suoraan. Tää on niin pitkä, että tää mutkuilee. No milloin se osuu sinne perille? No olkoon tossa nyt sitten. Oli siinä vielä aika... Noniin. No nyt se on läpi. Joo. Ei se nyt niin kauhea vaiva ollut sinne porata läpi asti. Ja se on todella aika pitkä se reikä. No niin. Siinä on reikä, mutta mulla ei ole mitään takeita, että onko se suorassa siellä toisella puolella. Yleensä se menee vähän vinoon. Eli joo. Ja tämmöisen terän saa parhaiten puhtaaksi, kun pimpauttaa sitä tuolla tavalla, niin kuin pianon kieltä. Pim, pim, pim. Pim. Puhdas. Okei. No niin. Nyt sitten tehdään niin, että tästä otetaan tämäkin puoli 10 milliin ja tasataan ekana vaikka toi pääty tosta.
Mä vedän sen kiinni tuohon ensin ja sitten mennään siitä. No niin. Minkälainen siitä tuli? Ihan hyvä. Epäkeskeisen näköinen, mutta se saa olla. Seuraavaksi mä teen siihen M10 hienokierteen. No niin, nyt sitten olisi tarkoitus tässä pikkuhiljaa niin katsoa, että mihin kohtaan nyt suunnilleen se tulee tähän. Tämähän tulee tuohon se härveli. Hetkinen, löytäisinkö mä sen härvelin tuolta niin, että mä voisin näyttää mihin se menee. Tuossahan se on. Eli tähän näin suurin piirtein se tulee. Joo, no. Mutta nyt on arvotus se, että minkä paksunen tuo on tuo materiaali tuolta. Mihin mä tän laitan? Tuon. Ja minkälainen se tausta sieltä on. Mulla on tässä tämmönen videokamera ja katsotaan, että mitä se on. Eli ensinnäkin tää on nyt se vaihteisto tuo. No, eli tässä on vaihteisto ja tuo on se kuuluisa putki, joka on kivikova, itse asiassa se vähän vuotaakin sen takia. Ja sitten tää tulee tänne, mä joudun vähän tätä, tulee tänne, mä en näe yhtään itse, että mitä täällä on. Eli täällä on jotain materiaalia, mä oon huomannut, että siinä on sellainen vahvike, suurin piirtein tuolla paikalla. Nyt voi olla, että se mutteri tulee justiinsakin sen vahvikkeen kohdalle, eli täytyy varautua siihen, että siellä on semmoinen vahvike. No, mitä taas nyt sen vahvikkeen kohdalta se materiaalin paksuus, laitetaan tämä pois päältä, sitä ei nyt enää tarvita. Ja siihen, mitä perskeles näitä, no, siihen mä käytän ihan työntömittaa ja mulla on tämmönen pala. Eli mä laitan sen siihen paksulle paikalle, missä se nyt olikaan, tossa, ja mittaan tänne ulkoreunaan siitä. Ihan näin. Eli nyt tästä näkee, että se vahvuus on tuo erotus. Eli tää on nyt 12,5 milliä, ei kun 125 milliä siis. Ja tämän pituus on 105. Eli se on 20 milliä käytännössä se paksuus, mikä me tarvitaan. No niin, sitten ruvetaan sorvailemaan. Se täytyy kaventaa sitä putkea varten ja sitten tehdään se M10 normikierre sinne.
ja sen jälkeen käännetään se ympäri ja pidetään sitä normaalikierteestä kiinni, kun tehdään se hieno kierre, niin se saattaa jopa onnistua. No niin. No niin, ekana kavennetaan tuo 8 milliin. Eli siitä otetaan 2 milliä pois päältä. Ja tää nyt ei voisi tämän yksinkertaisempaa olla. Eli joo, tää on valmiina jo nollillakin. Eli otetaan puoli milliä kerrallaan tuosta. Ja nopeus on 1200. Ja syötöt on entisellään. Kaikki on niin kuin olla pitää. Aurinko paistaa ja linnut laulaa. No se vinkuu nyt tietysti, kun se on noin pitkällä ulkona. Ja sitten sitä täytyy pikkasen... Oi, toi ei ollut hyvä ääni ollenkaan. Siihen täytyy tehdä viistestä kierteen alkua varten. Ihan riittämiin. Joo. Jep. Sitten mä haen tuolta kierretyökaluja. No niin, eli tässä on nyt normaali M10 tommonen pakka. Joo, okei. Okay. Auki se. No ei tullut vielä ihan auki. No. Tossa on toi. Siis vähintään tuohon viivaan asti, mielellään vähän ylikin. No. Varmaan pysyy. Okei, kyllä mä saan pyörin sen siinä. Hyvä. Tällä pylkällä tällä mä pidän sen suorassa, ettei se mutkuile. Sitten vaan vähän leikkuöljyä. Sittenhän kierrettä. Ja mä pikkasen pidän painetta täältä takaa, tällä pylkällä siihen, niin että se varmasti lähtee suoraan. Joita on, mä arvasin, tää on aika tiukka. No niin, olipa hyvä, että en tehnyt sitä hienokierrettä ekana. Luulen, että nyt se pysyy suorassa siinä. Sen kun vääntää menee vaan. Se riittää. Huhhuh. Tästä tulee hiki. Jäikö sinne nyt jumansuk? No hei. Joo. Siihen pitäisi nyt mennä M10 mutteri ihan kiltisti. Kyllä. Hienoa. No niin, sitten käännetään se toisinpäin ja tehdään se hieno kierre siihen. Okei. Siinä. Öljyä. Tämän pitäisi olla paljon helpompi vääntää, kun tämähän ei mene kuin milliä syvää. Siis halkasiasta. Se on kurja, jos se loppuu kesken se kierre. No nyt se ei takulla lopu kesken. Ja aina siihen saa lisää, jos siltä näyttää. Kyllä se nyt näyttää aika pätevältä. No niin, no nyt sitten tehdään viimeinkin. Laitetaan tämä öljymittari tuohon kiinni. Ja siis mä nyt oon tässä, mä en kaikkea kuvannut, eli tää on liimattu. Siis siellä on sitä tiivistä liimaa tuolla kierteessä. Ja se on siinä ja se on takulla tiivis tuo tappi. Ja nyt olisi tarkoitus sitten porata tuohon johonkin reikä.
niin että se menee sitten, että se voi pultata kiinni siihen. Ja missä se paikka on, niin tuohon mä oon laittanut pisteen, joka kertoo sen, että millä korkeudella tämän pitää olla tuon keskikohdan. Eli sitten käytännössä se reikä tulee olemaan vielä vähän alempana. Ja katsotaan nyt, jos mä keksisin siihen hyvän paikan, mihin. Katsotaan vähän, miltä tää rupeaa näyttää. Keskikohta on suurin piirtein tuossa. No joo. Okei. Selvä. Et jos mä laitan tän tuossa olisi se suurin piirtein se keskikohta. No tämähän nyt on vähän vaikea, tietenkin. Eli reikä olisi suurin piirtein tolla tasalla. Joo, siis muuten tämähän ei sitten ole mitenkään tarkka tämän reijän varsinainen paikka, kunhan se on suurin piirtein oikealla kohdalla. No mä voisin yrittää saada sen visuaalisesti semmoiseen sopivaan paikkaan, vaikka tuo. Meniköhän se nyt? No joo. Se haluan olla siinä. Eli siis se reikä on tuossa. Kaiketi. Katsotaan nyt sitten vielä, että varmistetaan, ettei tehdä. Tähän ei viitti millään lähteä tekemään useampia reikiä. No voi se. Joo. Se on vähän ylempänä, mutta niin se on itse asiassa aika hyvä. Katsotaan vielä tosta. Noin niin kuin suurin piirtein, jos mä tosta kaadan sen. Joo. Okei. Seuraavaksi siihen sitten porataan reikä. Ja tähän mä käytän tämmöstä iän kaiken vanhaa porakonetta. Täällä on ikää enemmän kuin 20 vuotta. Mä luulen, että 25 ainakin. Jaha, ja mihinkään. Mikähän olisi? Mä ensin teen siihen pienen aloituksen. Aha. No toi ei ole hyvä. Aha. Tää on sit muuten terästä tää. Ja nyt mä laitan tähän viereen tämmösen pulikan, että mä näen, että se menee suoraan se mun reikä. Tätä on melkein niin kuin mahdoton muuten tehdä suoraan. Komeita lastuja tulee, mikä on hyvä asia. On sitten saamarin jämäkkää tavaraa tämä. Hohoja. Kuinkahan paksu se oikein on? Nyt se saattaa jo saada suoraankin siihen. Joo, sinne tuli, se meni läpi asti. Tätä ei parane kiertää kauhealla kierroksilla. Ja akkuporakoneissa ei kyllä riitä vääntö. Noniin, nyt se on varmaan läpi. Täytyy vähän. Juhu! Mä pidän pienen tauon ja vähän puran näitä ja siivoon tätä paikkaa ja laitetaan sitten, pultataan se kiinni sinne. No niin, no nyt sitten. Seuraava vaihe on se, että mä otan sieltä sen
tuolta öljyt pois tuolta vaihdelaatikosta. Mä laitan tämmösen pytyn sinne alle. Siellä pitäisi olla 0,5 litraa. Saa nähdä, pysyykö se tuolla. No, katsotaan. Sitten ei muuta kuin ruuvataan auki täältä yksi tämmönen. Okei. Lähti vähän turhankin helponoloisesti. Katsotaan, saanko mä tän letkun irti, että miten tiukka se on. Kyllä se vähän löystyy näköjään. Sielläpähän se nyt sitten tiputtaa. Mä luulen, että mä nippasen sen poikki ton jo letkun. Jos mä sitten saisin siitä palaa kerrallaan sen helkkarin. Eli jos mä laitan sen tosta kohtaa poikki. Tämähän on kyllä kunnolla korppuuntunut tämä. No, nyt. Jee. Täytyy katsoa, että tää on suurin piirtein vaakasuorassa, että se ei nyt sitten lähde valuu mihin sattuu tää öljy. Toi letkunpätkä, mikä siellä vielä on kiinni, niin se on äärimmäisen hankala ottaa irti, eli se täytyy melkein. No nyt se on vähän helpompi, kun se ei valu käsille öljyä. Katsotaan, mitä kautta mä käyn käpäliksi siihen. Siis tämmöstähän ei parane mennä väkivalloin ottamaan sieltä, koska se saattaa tosiaan olla niin ohut seinäinen se pieni putken pätkä siinä, että se saattaa katketa, murtua poikki, varsinkin jos on jotain keltaista metallia. Niin. Okei, nyt mä sain kiinni sitä. Jee. Vau. Siinä se. Oho, sinne meni sorvinalle. Seuraavaksi mä laitan sen kiinni tohon noin. Ja se menee siihen kiinni yhdellä mutterilla. Ja no missä se prikka on tossa? Siihen tulee tämmönen prikka ja mutteri. Se menee tuohon. Toiselta puolelta vastaan. Pitäisi toimia ihan loistavasti. Muuta kuin pyöritetään kiinni. Vau. Sitten mulla on täällä avain 17 millinen, kun se on M10 pulttikerta. Se on aika hyvin kiinni jo nyt siinä. Paremmin ei tarvitse laittaa, se on siinä varmasti pysy. Jihu. Tää on nyt sit sitä letkua, mikä siihen tulee. Ja tässä on 8 millin sisähalkasia ja ulkohalkasia jotain mitä liian. Mutta se lipsahtaa siihen päälle hyvinkin helposti. Silleen, nyt se meni. Koska tähän mä en halua laittaa mitään klemmareita tuonne. Nyt katsotaan, että minkälaisen putkenpätkän mä haluan siihen, että se ei kauheasti mutkuttele sitä. Mä täällä mittailen tätä suurin piirtein ja katon, että se on hyvässä asennossa. Tuossa on oikea paikka. Siitä poikki. Voi että nää liukkaat piirit. Joo. Toi muuten oli kyllä ihan niin kuin normi puutarhaletkun näköistä tavaraa toi mitä siinä on. Tämmönen pätkä sinne sitten menee. Suunnilleen saman mittan. No, okei. No niin. Nyt tuo pitää sitten ujuttaa sinne. Okei. Katsotaan. Just. Kyllä mä joudun siihen varmaan jonkinnäköisen viisteen tekemään tuohon putken päähän, että se menee sinne helpommin.
Jaha. No, mä taistelen sen sinne paikalleen tavalla tai toisella. Ja mä palaan asiaan, Jaakka tää on siellä pohjalla kiinni. Se on periaatteessa vaan hyvä asia, että se on nyt tiukka. Se ei ainakaan sitten vuoda sieltä. Selvä. No niin. Nyt sitten laitetaan öljyt sinne takaisin. Ei sitä samaa öljyä, mutta öljyä. Ja siihen mä käytän tuolla tämmöstä. Tää on tämmönen 5-60 millilitran tämmönen ihan injektioruisku. Ja 10 painalosta tätä. Ja sit mä vaan imen tosta ja tuuppaan sitä sinne reikään. Se on nimittäin se täyttöaukko on sen verran pirullisessa paikassa, että sinne ei nyt kyllä niin kuin tavallisilla, sinne ei oikein millään saa katsotaan nyt, jos mä saan tätä öljyä tänne. Tulee vähän hissukseen. Mielenkiintoista tässä. No, siinä on nyt eka 60 millilitraa tai 50. Katsotaan nyt sitten, jos mä löydän sen paikan täältä. Se oli suurin piirtein tossa. Siinä se on. Okei, sit vaan. Okei. Tää vaatii voimaa, kun tää on vähän jämäkkää öljyä. Tää on tämmöstä vaihteistoöljyä. Tää on aika jämäkkää tavaraa, että no sinne meni ensimmäinen satsi. No. Eli tää on tämmöstä kuin 75V90. Saattaa kuulostaa vähän tujulta tavaralta, mutta periaatteessa kyllä tuolla vaihteistossa ei ole kytkimiä, siis sellaisia, jotka perustuu kitkaan. Joten sinne voi laittaa vähän paksumpaakin. Ja sitten kun se on vähän vanha tuo vaihteisto ja ehkä jo väliäkin, mä ajattelin, että jos tää vähän vähentäisi ääniä. Tää on ollut aika kova meluamaan tämä. Se nyt on kyllä todella jäykkä. Jäykkä jöpökkä.
Se on siellä. Jumaliste. Kaikenlaisia. No niin, ja nyt sitten sinne pitää laittaa tämä, siis tämä. Sitä ei tietenkään pidä pudottaa mihinkään, että se täytyy laittaa siihen reikään ja kiertää kiinni. Sitten otetaan tuo. Jos mä löytäisin jostain sen haahalon sieltä. No niin. Se onkin. Jumala. Suikka. No niin. Nyt on öljymittari. Öljyt on vaihdettu. Nyt vielä kuunnellaan sitä. Katsotaan. Mä laitan sen päälle. Tän sormi. Katsotaan minkälainen meteli tässä vaihteistossa on. Noin. Sitten odotetaan hetki. Katsotaan mitä sieltä rupeaa kuulumaan. Okei, sitten se kaiken melusin vaihde on itse asiassa juurikin siinä. Kyllä muuttu. Tää on totaalisesti erilainen. Jumaan suikka. No. Okei. Kokeillaan vähän muita vaihteita. Tää on ainakin muuttunut ihan selkeästi. Toi oli kanssa aika kova ääninen vehje tämä. No se on edelleenkin, mutta se on tasaisempi se ääni. Okei. Entäs takaperin? Joo. Okei, sit kokeillaan vähän enempää vauhtia. 1200. Tää on ihan sama kuin aina ennenkin. Ei muutoksia. Sitten on tää maksimi, jota mä hyvin harvoin käyttänyt. Joo. Eli tää on tää niin kuin 1700 kierrosta tai 3500 kierrosta, riippuu siitä miten säätäät on. Joo. Joo. Sori, mä oon ihan hieno vatsa näkyvissä. Joo. Okei. Se on sit siinä. Ja mitähän me nyt seuraavassa jaksossa sitten tehtäisiin? Mä luulen, että mähän aloitin semmosen sarjan, missä tehdään video. Ja seuraavassa jaksossa voitaisiin tehdä niin, että nimittäin myöskin tää yläkerran laatikko kaipaa öljynvaihtoa. Eli poistaa öljyt sieltä, laittaa uudet öljyt tilalle. Mut niin kuin filmaamisen näkökulmasta. Sehän on yksinkertainen operaatio sinänsä, eihän siinä ole mitään ihmeitä. Mutta tarkoitus onkin näyttää, että miten tämmönen, eli mä teen kaikki mahdolliset siihen niin kuin liittyvät asiat, niin kuin skripti ja sitten tämmönen visuaalin billboard vai mikä se onkaan nimeltään. Ja sitten katsotaan, että miten se filmataan tuommoinen, miten se olisi ehkä hyvä tehdä. Ja no joo, se on siinäkin on jo ihan riittävästi aineistoa yhteen jaksoon. Joo, no niin, mutta se on sitten seuraavassa jaksossa se. Siihen asti. Hei hei!